Valotaideteos. Ja myös siinä taideteoksessa on hyödynnetty kulttuuriperintöä. Myös tämänkin taideteoksen teemana on joki, Kymijoki, joka on keskeinen osa tuon alueen identiteettiä. Niin tuohon taideteokseen heijastellaan tämän joen varrella olevien kylien nimiä ja käytetään myös sitä heraldiikkaa ja näitä kuva-aiheita, jotka nousee sieltä historiasta. Mutta tekniikkana on valotaide. Hän on äärimmäisen taitava taiteilija käyttämään valotaidetta ja tekemään pysyviä installaatioita. Esimerkiksi Turun kirjastossa on upea taideteos. Mutta tämä taideteos valmistuu ensi vuoden syksyllä, jolloin on varmaan julkistamistilaisuus. Sitten vielä toinen taideteos, joka on tulossa, on tilattu kouvolalaiselta muotoilijalta. Tämä nimi on Mettä. Se on ehkä vaikea kääntää venäjäksi. Suomalaiset ehkä helpommin saa kiinni tässä sanassa. Se liittyy metsään. Ja tämä taideteos on tulossa. Meidän ELY-keskus on valtion alainen instituutio, joka vastaa teistä ja ympäristöstä ja elinkeinoelämästä täällä Kaakkois-Suomessa. Ja nämä on tehty. Nämä on tekstiilitaideteoksia, nämä on tuftaamalla, semmoisella perinteisellä ryijytekniikalla tehty, mutta kuten näette, hyvin ei ole mitenkään perinteinen muoto. Tämäkin ehkä liittyy tämä taideteos vahvasti tähän näin 50-lukulaiseen arkkitehtuuriin ja tähän tyyliin. Näiden tekstiilitaideteosten pohjana on tämmöiset koivusta leikatut semmoiset rinkulat, mutta nyt mulla ei ole kuvaa siitä. Sitten vielä, tämä on viimeinen kuva, on tämä sairaalataide, joka on Suomessa nyt todella kiinnostava asia. Esimerkkinä Turun T-sairaala, jossa on ollut taidekoordinaattorina kuvataiteilija Matti Tainio. Ja siellä ajatellaan, että Suomessa ajatellaan hyvin pitkälle ja kansainvälisesti myöskin, että taiteilla on tällaisia parantavia ja hyvinvointimerkityksiä. Esimerkiksi jos joku lapsi on menossa tutkimukseen, häntä pelottaa mennä johonkin laitteeseen, kun siinä on joku kiinnostava taideteos, mistä pystytään keskustelemaan, niin se vähentää niitä pelkoja ja ehkä pystytään kiinnittämään huomioon johonkin muuhun asiaan. Ja toinen on tietysti esimerkiksi pitkäaikaissairaat tai vanhukset, jotka on pitkään siellä sairaalassa. He kokee sen mielekkäämmäksi, kun ympäristö on parempi. Eikä saa unohtaa myöskään hoitohenkilökuntaa. Se on yhtä lailla tämä työympäristön hyvinvointi. On tärkeää, että se on miellyttävä se ympäristö, jotta saadaan ammattitaitoista henkilökuntaa viihtymään työssään. Mä oon ollut mukana neuvotteluissa. Täällä Kaakkois-Suomessa on myös 3 isoa sairaalahanketta menossa. Kotkassa on Karea, Kouvolassa Ratamo ja sitten Lappeenrannassa Exote, joka koskee tätä. Ilokseni kaikki nämä sairaalat on sitoutuneet tähän prosenttiperiaatteeseen, että he ottaa taidetta mukaan tähän ympäristöön, yrittää luoda parempaa korkeatasoista ympäristöä. Mitä hyötyä taiteesta on? No, suomalaiset haluaa taidetta arkeensa. Taide lisää ihmisten kokemusta asunnon tai kiinteistön arvosta. Laadukas rakentaminen kertoo arvostuksesta. Kun ajatellaan, että kun ympäristö kunnioittaa ihmistä, myös ihminen kunnioittaa ympäristöä. Esimerkiksi ilkivalta, joka on aina ongelma, niin on sellaisia tutkimuksia, että jos on tehty parempaa ympäristöä, esimerkiksi taidetta, niin ilkivalta vähenee. Ja taide kiinnittää ihmiset siihen tiettyyn alueeseen ja lyö yhteisölle maamerkkejä, mistä kuulimme myös edellisessä esityksessä. Ja nämä alueet ja rakennukset on houkuttelevia ja sitten on tämä hyvinvointinäkökulma. Kiitos. Kiitoksia, Outi. Ihan mielenkiintoinen esitys ja
minusta niin kuin hyviä esimerkkejä siitä, että taide pitää viedä ihmisten luo. Toisaalta tietenkin on hyvä, että meillä on taidemuseoita ja gallerioita, joissa ihmiset voi käydä sitten taidetta katsomassa ja ihailemassa, niin kuin tämäkin talo pitää sisällään muinakin näyttelypintoja. Kaupunkisuunnittelussa on todellakin syytä ottaa myös tämä kulttuurinen puoli ja tämä taidepuoli mukaan. Tämä visuaalitiikka on todella tärkeää ja osa tätä viihtyvyyttä. Sinällään kannattaa kyllä miettiä, että tarvitaanko tälle lähialueelle 3 uutta sairaalaa, mutta se on toinen kysymys. Hyvä, että siinä hommataan sairaalle taidetta, jos sinne sairaaloita tehdään. Mutta ihan tuohon vielä otan Imatralta muutamia esimerkkejä, mitä minusta on niin kuin hyviä asioita kehitelty just tässä mielessä, että taidetta on viety ihmisten luo. Meillähän on Honkaharjun terveyskeskuksessa sairaalassa odotustilassa taidegalleria, jossa on vaihteleva näyttelytoiminta. Eli ihmiset, jotka odottavat lääkärille pääsyä tai laboratorioon pääsyä, niin voivat samalla ihailla sitten näyttelyjä. Että on myös hyvä, että on julkisissa tiloissa tämmöistä vaihtuvaa taidetoimintaa, galleriatyyppistä toimintaa, jolloin tavallaan tuo elävyyttä siihen tilaan. Tuo Kotka-hanke on aika tuttu, kun olin aikoinaan sitä käynnistämässä, että tunnen nuo kuviot aika hyvin. Todella mielenkiintoinen. Se on hyvä esimerkki siitä, että pitää tehdä pitkäjänteistä työtä. Se on niin kuin 10 vuoden projekti. Mä en tiedä, onko se elääkö vielä, mutta 2010 silloin aikoinaan suunniteltiin. Mutta meillä on tuohon Arabianrantaan verrattavissa oleva alue, joka oikeastaan tuli tuosta Fortumista mieleen, kun sen mainitsittiin. Meillä on tuonne Fortumin historiallinen asuinalue, johon on sitten myös uudistuotantoa kaavoituksella jo suunniteltu. Ja minusta siinä olisi ihan hyvä yhdessä Fortumin kanssa vähän ottaa sitä taidettakin myös huomioon. Itse asiassa on jo vähän sitä mietitty. Niin kuin kaikki tietää, niin Fortumin synnyin paikka on Imatra. Eli Fortum-valtion aikoinaan omistama yhtiö perustettiin täällä ja kulki silloin nimellä Imatran voima. Ja on ollut ja on merkittävä yhtiö suomalaisessa energiataloudessa ja energiapolitiikassa. Näitä ajatuksia nyt tuli mieleen. Todella hyvä esitys ja mielenkiintoisia asioita. Mä kommentoin sen verran, että tosiaankin toi Arabian ranta, niin sen rakentaminen on kestänyt 15 vuotta, mikä on aika nopea aikataulu. Että todellakin pitkäjänteisiä projekteja nämä. Mutta kaikki ei tarvitse olla niin suurisuuntaista, eikä aina rakenneta tämmöisiä asuinalueita.